Tervehdys. Mä oon Mia Sinisalo ja toimin Partioaitan 365-klubin oppaana. Eri retkillä vuosien varrella ympäri vuoden on käytetty erilaisia keittimiä. Ja yksi niistä on tämmöinen perustrangia. Ja nyt katsotaan, miten trangia kootaan. Trangiassa on hihna, se pysyy hyvin paketissa. Mutta tämä hihna kannattaa ottaa pois, että se ei sula sinne kiinni. Nämä hihnat on semmoista tavaraa, että nämä helposti hukkuu, joten kannattaa saman tien laittaa se taskuun, niin että se pysyy tallessa. Trangiassa on monta osaa. Tässä päällä on paistinpannu. Sisältä löytyy useimmiten vähän mallista riippuen vielä kahvipannu. Ja sen lisäksi täällä on vielä pari kattilaakin. Eli trangia on ihan älyttömän hyvä keitin, jos sun pitää kokata vähän isommalle porukalle, 2 tai 3 tai jopa 4. No niin, nyt lähdetään kokoamaan tätä trangiaa. Trangiassa on 2 osaa tässä ikään kuin telineessä. Siinä on pohjaosa ja pääliosa. Tässä kaasutrangiassa, se kaasu löytyy sieltä pussista, tai kaasupoltin löytyy sieltä pussista. Ja se kannattaakin säilyttää siellä, että se ei naarmuta noita kattiloita. Siinä on letku ja laitat sen tuolta läpi. Ja sen lisäksi vielä läpi tuosta toisesta reiästä. Ja kun se on vedetty läpi, niin sit sä voitkin naksauttaa kiinni tämän polttimon tähän. Eli täällä on tämmöiset pienet siivekkeet, painat niitä ja laitat sen tonne kiinni. Ja sen jälkeen otat kaasusta sen korkin ja laitat sen myös talteen taskuun. Ja sitten laitetaan kaasu kiinni tänne. Tässä vaiheessa se saattaa vähän sihahtaa se kaasupullo. Älä säikähdä sitä. Sieltä vaan vähän tulee sitä kaasua ulos, mutta ei paljon. Nyt kun se kaasupoltin on saatu kiinni siihen trangiaan, niin sä voitkin laittaa tämän yläosan myös kiinni. Eli tää on nyt se tuki, mihin sitten ne kattilat tulee tai paistinpannu. Tässä trangian alaosassa on tämmöiset pienet nypykät ja täällä on tämmöiset pienet hahlot. Eli laitat ne kohdilleen ja väännät sitä vähän kiinni, jolloin ne pysyy yhdessä. Nämä nipsukat tässä on tarkoitettu siihen, että voit laittaa paistinpannun tänne ylös. Tai sitten kun käännät ne alaspäin, niin pystyt pitämään kattilaa siellä. Tosi tärkeä juttu trangiassa on tämä kahva, joka kannattaa pitää tallessa eikä jättää mihinkään maahan lojumaan. Ja sitten kun kaikki on kuumaa, sulla on höyryävää vettä tai kuumaa ruokaa, niin käsittele aina niitä kattiloita tämän kahvan kanssa. Tämä on tosi kätevä. Mitään ei tapahdu sitten. Ei tule palovammoja. Tämä kaasupolttimo on vaan toinen tapa käyttää trangiaa. Mä otan tän nyt irti täältä ja katsotaan, että miten toi toimii, toi spree-polttimo. Noin, eli tää puretaan ihan vastakkaisessa järjestyksessä, kuin miten tää on koostukki. Nipsautetaan noin nipsut sisään ja sitten irrotetaan jo toi letku. Hei, mä lyhyesti kerron tästä spree-polttimosta. Tässä on tämmöinen säätöosa ja sitten kun tää on paketissa, niin tässä on kansi päällä. Eli kun sä otat sen käyttöön, ota se kansi irti, sitten sulla on siellä nestettä pakattuna tällä tavalla järkevästi, että kukaan ei vaan erehdy juomaan sitä ja ettei se vuoda sieltä pullosta. Eli kannattaa käyttää tämmöistä polttonesteen kuljetukseen tarkoitettua omaa pulloa. Täällä ei nyt ole mitään, mutta mä leikisesti täytän tän näin. Ja sen jälkeen tähän laitetaan tämä säätöosa, kierretään kiinni. Ja tässä on pieni läppä, jota säätämällä voi säädellä sit sitä keittimen liekkiä, että haluuko ihan keittää vaikka vettä vai sitten vaan hauduttaa vähän puuroa. Tämä toimii näin. Hyvä. Laitetaan sitten koko keitin uudestaan pakettiin. Kierrä johtoa vähän siihen sen kaasupolttimon ympärille. Säilytä ja kuljeta se siellä aina siellä omassa pussissa. Laita kahva myös talteen sinne kahvipannuun. Poltin mahtuu kahvipannuun tai kattilaan. Sitten kun nämä nipsut nostaa täältä ylös, niin saat ne kattilat pakattua sinne kätevästi. Kahvipannu perään, nipsut alas ja sitten kansi päälle. Ja sitten vaan se
nauha uudestaan siihen päälle kiinni. Ja jos sä haluat tosi hyviä reseptejä retkille, niin käy ihmeessä Partioaitan verkkosivuilla. Sieltä löytyy ihan loistavia reseptejä eri vuoden aikojen retkille. Ja jos sä haluat tietää lisää keittimistä, niin käy siellä Partioaitan YouTube-kanavassa. Siellä on enemmänkin esittelyvideoita, miten eri keittimiä käytetään ja kootaan. Kiitos!